Menossa mukana. Tämän hienommaksi ei enää kiekkokauden huipentuma voi mennä. Tappara johti jo voitoin 3-1. Kärpät voitti 2 viimeisintä. Tästä lähtee homma liikkeelle. 7. ja ratkaiseva finaali. Molemmilla vaihtoruljanssi pyörii, kun 4 minuuttia mennään. Juha-Matti Aaltonen. Aaltonen tällä ottaa hyvä matala laukaus, mutta Metsola ottaa tärkeää torjuntaa. 0-0 ja maalipaikat. Niitä ei ole ollut. No ei ole, että molemmat maalivahdit varmasti tulee kohta kylmä tässä ottelussa, jos ei ala maalipaikkoja tulemaan. Nyt tulee. Siinä on paikkaa ja siitä lähtee myöskin Kemppaisen laukaus, mutta Metsola näyttää päässeen hyvin peliin mukaan. Kauppinen. Beilen. Takaisin Kauppiselle. Kauppinen lähtee hyökkäyssuuntaan. Tulee, siitä vetää, mutta se on sellainen lehmän hönkäys tuo rystynosta, että ei siinä Karhusella ole vaikeuksia. Aika kovaa mennään sitten vielä maalille. Kyllä, ja toi oli justiin siihen, että molemmat Kärppien pelaajat otti Kauppisen kiinni sitten. Siitä avaus Erkin Junttille. Erkin Juntti antaa hyvin vielä alakerran kautta ja nyt on Jukka Voutilaisella tilaa. Voutilainen laukoo ja sinne puhelimeen kolahtaa niin, että luurissa soi. Karhunen vastaa eikä ole moksiskaan. Kärpät jo toiseen päätyy. Pyörällä. Hyvin taklaa Kuusela. Pirnes ottaa kiekon. Beilen tulee vastaan. Pyörällä pelaa viivan kautta. Sieltä lähtee laukaus. Metsola torjuu eteen ja kiekko on siellä varusteissa. Mikko Niemelä. Ei saa sitä liigauran ensimmäistä maalia. Tästäkin on puhuttu. Yli 100 runkosarjaottelua. Nieminen satutti itsensä. Menee sitten hieman puhallelle vaihdon puolelle. Katsotaan mikä on tilanne. Sinne istuu penkille Aaltonen. Pelaa Humlille. Humla laukoo ja kyllähän lähtee kuin tykin suusta, mutta siellä on ihmis. Muuri Metsola edessä ja me se läpi menee. Ei mene läpi ja tuossa Hummel sai erittäin hyvän vedon. Hieno syöttö Aaltoselta. Tappara keskialueelta. Beilen levittää hyvin laitaan. Siitä haetaan sitten Voutilainen Kuusela ja avopaikkasta yli maalin. Erittäin rauhallinen lähtö siitä Voutilaisen mailan yli pomppaa ja siitä Kuusela pääsee ampuun lähtee yli. Voutilainen, Peltola. Malliin tulee tilanteeseen kovaa. Sitten aukeaa paikka ja kovan Malli painaa pyörällä, mutta Metsolalta loistava liuku vastaan. Pirnes leipoo, rauhoittaa tilanteen, tulee siihen B-pisteen ympyrään, tarjoilee kiekkoa eteenpäin, Pyörällä. Pyörällä ja Pirnes vaihtavat paikkaa, Pirnes, Pyörällä. Pyörällä, lähettää ohjurin siihen ja Pirnes puskee, mutta kiekko on siellä sivuverkoissa, on edelleen pelissä, Kärpät jatkaa, Pokka. Ja Kärpät lähtee rakentamaan ylivoimaiskua uudestaan, Donskoi, Maxwell, molemmat päädyssä, Maxwell ottaa kiekon, Kähkönen. Ivan Huml. Huml tulee virittää ja Metsola jälleen liukuu sieltä vastaan ja sinne kiekko pysähtyy. Ivan Huml, joka latasi sydämensä kyllyydestä eilen Hakametsässä. Sitten Teemu Aalto. Aallollakin se kevään ensimmäinen maali puuttuu. Aalto tunnetaan kuitenkin siitä rautaisesta laukauksestaan. Odotellaan. 0-0. Ja 3. erä käyntiin. Erkin Juntti haistaa tilanteen ja pääsee laukomaan. Siitä tulee Kärpille rangaistus. Nyt oli vähän sitten jäätä Pöksynlahkeessa Kärppäpuolustuksella. Kukkonen, Masur. Masuri ihan koomettuu ihan täysin ja ei tiedä missä kiekko. Tässä Kukkonen antaa Masurille syötä ja Pirnes. Ui siihen B-pisteen ympyrään ja katselee syöttötilaa. Lättyä luukulle, loistava paikka maalin eteen, mutta Lasse Kukkonen ei onnistu ja Metsola ottaa komean torjunnan. kyllä siinä Metsola seisoi jälleen kerran. Metsola on ollut Tappara paras pelaaja tällä hetkellä. Pelaa erittäin rauhallisesti ja tässä tulee tää tilanne. Osuu vielä Kankaanperän jalkaa siinä. Kankaanperä vaan ketä siinä maalilla on. Jälleen pelataan tasaviisikoin. Ei onnistu Tappara. Paras paikka tuli Jukka Voutilaiselle. Nyt Aaltonen. Ivan Huml. Laukaus ja Metsolalta torjunta ja hän näyttää vielä Teemu Aallolle
siitä, että mene pois, kiekko on hallussa. Kiekko tulee lopulta Kärppä-pelaajille, siitä lähtee kolmen miehen vastaisku saman tien. Nyt on kiire kotiin päin, Kärpät tulee, sinne pelataan laukaus ja nyt sattuu muuten Metsolaan sitten jonkun verran, nimittäin sinne menee miestä maalille ja sitten lähtee tuulimyllyt pyörimään ja hanskaakin lentää ja pois. 4.42. Tässä nähdään hidastettuna. Siitä tulee maalille veto. Oma pelaaja vetää ihan täysin ja molemmat kaksinkamppailu siinä, niin nyt on mielenkiintoista nähdä, mitä tuomarit viheltää tästä. Tappara-penkillä on nyt 2 miestä istumassa tällä hetkellä ja Tappara rauhoittaa tilanteen. 18 minuuttia pelattu. 2 jäljellä varsinaista peliaikaa. Meilen, Green, siitä laitaan ja nyt paikkaa, mutta ei pääse. Ei pääse Malinen laukomaan kunnolla ja sitten puolestaan on hieman miestä siellä Karhusen päällä. Ja Metsola on ollut mies paikalla, vaikka kuinka kehuu sitä, niin kyllä se on Tappara pitänyt tässä ottelussa pystyssä. Ari Malliin. Laidasta kiekkoon Järvinen. Sitten Malinen täysin palolla paikka, mutta Tomi Karhunen. Hyvää päivää, iltaa ja yötä, mikä torjunta. Siinä oli Suomen mestaruus enemmän kuin lähellä, mutta Tomi Karhunen huutaa kädet ylös. Keskialueelta Josh Green aloittamassa Maxwellia vastaan. Aaltonen, nyt on vauhdissa sitten jälleen Aaltonen. Siitä laukaus! Ja se ratkaisee! Se ratkaisee! Suomen mestaruuden Kärpille! Juha-Matti Aaltonen on kevään 2014 sankari numero 1. Kärpät on Suomen mestari. Se palaa mestaruuskantaan. Edellisen kerran mestaruus Ouluun 2008. Ja jatkoerää ehditään pelata 7 minuuttia 24 sekuntia. Ja ratkaisija on Juha-Matti Aaltonen. Kärpät voittaa 7. finaalin 1-0 mestaruuden voitoin 4-3.